Mä käyn hakemaan mailan tosta respusta. Moi! Mulla on se kausikortti. Mä ottaisin yhden mailan ja pallon. Kiitos. Kiitos. Joo. Mikä toi on? Maila. Pelata padelia. En mä pelaa padelia. Padel on hitaiden pingis. Kato. Nope. Ai sä täällä. Sori, mulla vähän kesti. Mä juutuin tuohon 9. reiälle. Se oli yllättävän kinkkinen. Löydikö sä pelikavereita? Joo, oli tosi hyvät pelit. Mitäs sä? Löydit sä? Löydikö mä mitä? Pelikavereita. Ei minigolfissa tarjota pelikavereita. Se koko idea on se, että ihminen kamppailee itseään vastaan siinä. Se on se juttu. Pelikavereita. Se 2 reiän jälkeen, kun se meni niinku 2, niin mä olin niin itse varma, että mä lähdin lyömään sitä 9, mutta siinä on 90 asteen taite. Sitten semmonen pieni hyppyri ja sit vielä semmonen kapea. Hyvät löydöt. Olipa rentouttavaa nukkua laavussa. Kyllä se on kiva joskus vähän rentoutua. Ja onpa hienot maisemat heti herätessä. Se on aika jees. Ensi kesänä tullaan uudestaan. Joo. Se 9 reikä, perhana se on hankala. Siinä on... Ai. Voisin käydä koittaa sitä kerran vielä.